apina täällä ku punapuussa. Ei oo biologista sukupuolta vaikka meikään munasuussa. Yhtäkkiä alkoi kelaa. Kriittisiä ajatuksia valtoi mena. Seta ime mun melaa. Intersektionaalinen elitismi. Minne katos vanhan ajan hyvä feminismi? Naisten lehtien sivuilla myydään muovia. Missä luokkatietoisuus kaikki pelkkii huorii. Identiteettejä on moni. Sukupuolia vaan 2. X- ja Y-kromosomi. Tiedän kyllä et on olemassa intereitä. Se on biologinen tosiasia, nyt lähti pisteet teiltä. Mut J.K. Rowling on jo pahempi kuin Breivik. Koska nainen on biologinen olento eikä mitään vitun crazy. Höttö, joka ei perustu mihinkään konkretiaan. Nuorilla on valmiiksi vaikeita, teette vaan lisää ongelmia. Genderideologia ja transhumanismi. Missä vaiheessa demonit nostettiin jumaliksi? Ennen opetettiin biologiaa. Nykyään hullu genderideologiaa. Genderideologia saastuttaa lapset, piste. Ei yhteyttä omaan kehonsa, ei yhteyttä omaan itseen. Meidän pitää opettaa biologiaa. Ei mitään sairasta genderideologiaa. Roketantta, kukkahattu, täti, moraalisti. Kerroppa kumpi meistä saastuttaa nuori. Oot kauhea rasisti, äärioikeistolainen, natsi, fasisti. Ai miksi? Koska sun mielestä ihmisellä on biologinen sukupuoli. Jahas, 1% transpolin käyneistä katuu jo. Tilastot yhtä luotettavia kuin lääkeyhtiö, tajuutko? Ehkäpä et. En oo varma, että haluutko. Sukupuoles on väritön, mauton ja hajuton. Aikuinen ihminen tehköön keholle mitä haluu. Kannattaa varautua, et sen jälkeen ei oo paluut. Ei oo mun asia, mun ongelma, mun vastuulla. Mut ongelma on nykyään se, jos lapsilla ei oo lapsuutta. Lapset saattoi olla historiassa pieniä aikuisia, nykyään ei. Kai tajuut, et lapset on lapsia. Siihen on syy, miksi täysi-ikäiset saa kortin tai juoda kaljaa. Kehittyvät lapset ja nuoret ei gender-paskaa kaipaa. Genderideologia ja transhumanismi. Missä vaiheessa demonit nostettiin jumaliksi? Ennen opetettiin biologiaa. Nykyään hullu genderideologiaa. Genderideologia saastuttaa lapset, piste. Ei yhteyttä omaan kehonsa, ei yhteyttä omaan itseen. Meidän pitää opettaa biologiaa. Ei mitään sairasta genderideologiaa. Genderideologia sairasta kun murros ikäblokkerit ja taisteluhelikopteri. Genderpaska ei oo kehitystä, tarhan lapsille kepitystä. Oksennusta kun tutustut niihin oppeihin. Voisko parempaa ratkaisua mentaalisiin blokkeihin? Tuhoa oma kehos ja kaikki rahat meni transpoleihin. Joo, sori jos mä sun sukupuoles oletin, mut oot vitun sairas bitch. Kantis mennä mielenterveyskokeisiin. Oksennuksen värinen sateenkaari. Rajatila, persona, häiriö ja Epsteinin saari. Perversiot normalisoidaan ku pedofiilipaavi. Kohta ei oo turvassa edes sun vaavi. Luonnotontahan se on olla luontoa vastaan sodassa. Tai heilua friikkipelle sirkuksen kulkuessa kuonokopassa. Lasten eessä tekodigit heilu psyyket pitkin seiniin. Toi dildo ei oo ainoa asia, joka on feikki. Genderideologia ja transhumanismi. Missä vaiheessa demonit nostettiin jumaliksi? Ennen opetettiin biologiaa. Nykyään hullu genderideologiaa. Genderideologia saastuttaa lapset, piste. Ei yhteyttä omaan kehonsa, ei yhteyttä omaan itseen. Meidän pitää opettaa biologiaa. Ei mitään sairasta genderideologiaa.